Rikkaus on köyhien etuoikeus, sanotaan. Siihen vaan tulee vauhtisokeus, miten sanotaankaan anteeksi, että olin eilen sellainen, tänään kuitenkin tällainen, ja nyt minun on mentävä rakkauteni. Ajattelen sinua toisinaan päivät läpeensä, mitä mahdat nähdä ja tehdä. Se miten erosimme ei ollut nättiä, mutta sokeana hetkenä oli tehtävä ratkaisut, ja jälkeenpäin halusin, että vihasit minua. Luulen, että yhteys löytyisi vielä. Oletko siellä? Vaikea niellä, että ehkä mokasin. Kaiken pilasin. Sanoini rumasti sinulle, koitin oikein keksimällä keksiä, miten satuttaa, koska leikit kanssani niin julmasti. Siksi katsoin sinua pahasti, ei se siitä, luki joskus ympäri kalliota. Ehkä minulla on ikävä sitä aikaa, kaipaan sitä kanssasi. Luulen, että yhteys löytyisi vielä. Oletko siellä? Vaikea niellä, että ehkä mokasin. Kaiken pilasin. Kaiken pilasin. Sitten on avaruuspoika, joka aina nostaa päätään. Lupaa maat ja taivaat, mannut ja muut, kannattaa kuunnella häntäkin. Hän, joka viimeisenä yleensä valvoo, katsoo ylitse muiden, ei tuomitakseen vaan oppiakseen.